Olen kevät Tartossa, kevät joen rantamilla. Viimeiset jäät sulaneet siellä täällä painanteissa, vielä viipyilevät lumiläikät. Yllä livertävät kiurut muistuttavat jostakin sinisestä ja avoimesta, täynnä tuulia ja tuoksuja, tulemisia ja menemisiä. Ankat ja liejukanat rääkyvät vedessä, joka nousee päivä päivältä, tulee pajupensaita pursuillen lähemmäs ja lähemmäs puutarhamme ja taloamme. Olen kevät Tartossa, poika vuosien kevät, tuore ruoho nousemassa turpeesta, sammakot harjoittamassa haureutta lammikoissa ja turvekuopilla, nuoret pariutumassa kuivemmilla kummuilla, tiirailijat kiikareineen ja ensimmäiset munansa laskeneet harakat katselemassa heitä ja kevät aurinkoa, joka loistaa kosteana ja kirkkaana ja kohotessaan korkeammalle ja korkeammalle sulattaa kaiken alavirtaan kiirehtivien vesien välkähtelevään mosaiikkiin, kuljettaa sinne meidän muistomme, elämämme ja lapsuutemme. Ei jätä jälkiä punaiseen hiekkakiveen, mistä olemme kasvaneet ja mihin olemme haudatut, muinaisen punaisen mantereen viimeisin jäännöksiin, jotka ovat suurten punaisten jokien, vähältä mataliin lämpimiin Devonin meriin huuhtomat, täynnä tuntemattomien kalojen trilobiitteja ja skorpioneja, jotka joskus kuolivat luonnollisen kuoleman ja jättivät jälkensä paikkaan, missä on talomme, pienellä punaisella kivellä ajan virrassa. Mutta minä olen kevät Tartossa.